Korpi Forest ja Tauko Torstai tästä, tervehdys. Hei, me kaikki tiedetään, että välistä on haastetta saada sitä palautumista tai taukoja sinne työpäivään. Yksi tällainen keino, jota käyttää huippu-urheilijat ja myös niin kuin bisnesmaailmassa käytetään, niin on tämä visualisointi. Eli sä visualisoit sen, mitä sun siinä päivässä tulee tapahtumaan. Niin mä ehdotan, että otat käyttöön tai kokeilet sitä, että toimiiko tämä visualisointi sulla. Eli aamulla ennen työpäivää pysähdyt ja visualisoi se palautuminen, mitä sä haluat saavuttaa sinä päivänä. Ja toista tätä muutamia päiviä, kokeile sitä, että lähteekö se toimimaan. Mutta se on ehdottomasti kokeilisemmin arvoinen, koska siitä on kuitenkin niin kuin hyviä tuloksia ihan tutkitusti saatu aikaiseksi siitä, että mitä se visualisointi voi helpottaa. Eli jos ei tänään, niin ehkä sitten vaikka huomenna tai ensi viikolla, niin testaa visualisointia auttaaksesi sun mielen hyvinvointia ja palautumista. Tauko Torstai kiittää. Moikka!